tai katto on laittu uusiksi, niin tämän päivän agendana tai illan agendana on kattoklassiset. Täällä on aika bängereitä vedetty seinä täyteen. Täällä on todella hyvä vihreä 7A. Käy täällä vähän pyörimässä boksin kautta. Pitkä muuvi sitten tonne. Se huonompaa listaa. Loppurallattelu sitten vielä, jos siihen asti pääsee. Sitten slopperiklassikoita. 6C+, liila. Touhuukki lähtö kahdesta käsiotteesta. Ja sieltä sitten kulman ohitus tälle puolelle. Aika paljon tuommoista huukkailua ja voimakkaita muoveja. Vähän oudoissa asennossa käsiä. Sitten viimeisimpänä toinen toukkarilähtö. Musta 7A, 2 tämmöistä kahvaa. Tuolla näkyy lähtöteipit jaloille. Sieltä sitten kropan pyöräytys tuosta slopin kautta. Kädet näihin krimppeihin, mitä täältä löytyy. Sitten isompi muuvi tonne boksiin. Boksissa sitten jalat aika kyyryssä slopin kautta tänne toiselle puolelle. Kaikki reitit tietyllä tavalla aika pitkiä, niin tulee myös semmoinen voimakestävyys päivän sanaksi. Thank you.
tää näin, tässä on tämmönen kiva kolokin vielä tuolle sormella, mutta jotenkin toi pikkurilli, niin se tippuu koko ajan pois sieltä, kun mä tuun tähän alusta. Mä kyllä niin alettelin, että mä olisin päässyt tämän jo tänään, mutta sen verran poikki kyllä vielä ilmeisesti aikaisemmista treeneistä. Ei maahan mitään jää edelleen ensi kertaa kaivelemaan. Ja sama oli kyllä tää liila, että tässä ei ollut niinku viime kerralla oikein mitään vaikeuksia tässä koko reitissä, mutta tänään sitä jo tää Anderikin tuntui pahalta tässä keskellä seinää. Ei nää ilmaiseksi tuu, vaikka olisi vähän harjoitellutkin. Musta oli menestyksekäs klassikko. Siinä on toki toppi vähän helpompi nyt, kun sieltä oli lähtenyt toi viimeisin otettu junioreiden majuharjoitteluihin, mutta kyllä mä tostakin olen ihan tyytyväinen. Hyvä reitti muuten. Katsotaan, jos syttyisi taas kiipeilyvideo kipinä. En mitään uuden vuoden lupauksia ole tehnyt, eli ei kannata odotella liikoja, mutta teen, jos fiilistä on ja jaksamista löytyy, niin tällä kertaa ainakin tämmöinen video. Nähdään.